10, 5. Seitsemäs lähtö on 4.65 kohde pronssidivisioonaa. Kultajousen nimikko lähtöryhmä olemme perisille 2100 metriä. Lähdöstä on pois numero 5 Ice Wine. Lopsiu toto 6 defense pellets fjärde avdelingsstyrkkä numero 5 Ice Wine. Toto fyras on raavelen ja troikka loppeettee. Totonallisen toinen ja troikka lähtö starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Kalle Kalas hyvin liikkeelle hakee kärkipaikan. 1 El Dötimän johtavan kantaan. 2 Porni Rock toista rataa ensimmäisenä. Ollaan ensimmäisessä karteessa. 7 Uchi on lähtenyt myös hyvin liikkeelle. Hehkuttaa kärjärinnalla 13 rataa. 4 Axel Fouli. Ja nyt pääsee 2 Porni Rock johtavana taakse. Näin 7 Uchi toista rataa ensimmäisenä. 1 El Dötimän jatkaa kolmannessa sisällä. 4 Axel Fouli on sen tuntumassa toisella radalla ja pitää paikan toisessa ulkona avauspuolikassa 09,0. Kova avaus 7 lähtöinen ja tuota 6-5 kohteeseen 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja 6 Kalle Kalassa pitää edelleen kärkipaikkaa. Rinnallaan 7 Nucho, 2 Porni Rock seuraa johtava, 1 El Dötimän kolmas sisällä, 4 Axel Fouli toisessa ulkona 1300 metriä matkaa maaliin. 3 Milston Sweden kolmannessa ulkona ollaan kartumassa etusuoralle, 9 Jasuliitto sisärataa neljäntenä. Sitten hieman rakoa numero on 10 Nitro Diablo, joka tulee sisärataa pitkin etusuoraa tullaan. Ja 10 Kalle Kaalas vetää 1000 metrin väliajaksi 12.015. Toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ja 10 Nitro Diablo nyt neljännessä ulkona, 5 ulkona 11 West Coast Victoria. Tätä seuraa 12 Tiger Recue ja 8 Alvenason ja sisärataa viimeisenä. Tallikarteesta on 8,5 metriä matkaa maaliin. Ne 6 Kalle Kaalas on vetänyt vauhdilla tätä lähtöä. 2 Porni Rock seuraa johtavaa. 7 Ucho on puolittaa johtavan rinnalla, 4 Axel Fouli toisessa ulkona, 1 El Dötimän kolmas sisällä, sillä laukkaa 9 Jasuliitto neljännestä sisältä, 3 Milston Swivit kolmas ulkona ja nyt 4 Axel Fouli kirin kolmannelle, kun ollaan viimeistä kertaa takasuoralla ja kolmas puolikas mennään aikaan 15,5 ja 4 Axel Fouli johtava rinnalle 10. Nitro Diablo etenee myös vahvasti kolmatta rataa pitkin, viimeistä 500 metriä käynnistyy, 2 Porni Rock puolestaan toiseen ulos ja 1 El Dötimän pääsee etenemään sisärataa pitkin johtavan tuntumaan. 3,5 metriä matkaa maaliin 6. Kalle Kaalas johtaa edelleen. 4 Axel Fouli hiilostaa rinnalla. 2 Porni Rock toisessa ulkona. Sitä kiertää 30 Nitro Diablo. 1 El Dötimän johtavan takana. Kartutaan loppusuoralle ja 6. Kalle Kaalas kestää kärjessä. 4 Axel Fouli edelleen heittää rinnalla hyvin haastetta. 1 El Dötimän johtavan takana aivan paketissa. Samoin 2 Porni Rock toisessa ulkona, kun 10 Nitro Diablo tulee kolmatta. Ja kärjellistä laukkaa 6. Kalle Kaalas ja tiukka on ykkösestä numero 4 ja 10 välillä. Viimeinen puolikas lähdössä 7 aikaan 13.0, siis femurometerät retton 0. Nyt on 10 minuuttia lähdön 8 esittelyyn, defileering om 10 minuutter, samalla käynnistyy ravien viimeinen verryttelyaika. Voittajaksi vahvistetaan 10 Nitro Diablo Mika Foros, kilometri aika 13.2. Kuunnellaan tähän paikkaan voittajahaastattelu.
Numero 10 Nitro Diablo oli tosi tasaisen kamppailun paras. Miten se etukäteen, kuinka luottavaisin mieli lähit voiton kannalta tähän tehtävään? No hevonen on ollut kyllä tosi hyvässä kunnossa jo hetken aikaa, mutta tietysti toi paikka oli semmoinen, että en mä osannut sitä ajatella, että mitä rupeaa tapahtumaan, mutta sitten kun alku meni noin kovaksi ja vähän pitkäksi, niin kyllä mä sitten aloin elätteleen, että kyllä me varmaan lähelle noustaan. Entäpä sitten toi kirivaihe tai sanotaan vaikka päätöspuolikas, niin mitä fiiliksiä sieltä käteen? No hyviä fiiliksiä, että hevosella oli voimia vielä jäljellä ja totta kai en siinä kohtaa vielä tiennyt, että paljonko etupuolella olevilla on, mutta tämä yleensä tulee maaliin asti, niin se ratkaisi tänäänkin. Niin, siinä kiistatta yksi hyvä ominaisuus. Miten muuten, miten kuvailet tätä hevosta? No kyllä tämä on vähän niin kuin koko ajan mennyt eteenpäin tarttien myötä ja niin kuin sanottua, niin tämä on vahva hevonen, niin niillä yleensä sitä voittosummaa kertyy. Näin se tuppaa käymään. Onnittelut tästä voittosumman kartoituksesta. Kiitti. Ja voittajakehän on saapumassa 7. lähdön Toto 6-5 pelin 4. kohteen Toto 4. toisen ja Teroikka lähdön voittanut. Kultajousi pronssidivisioonan sankarin numero 10 Nitro Diablo ohjaksissa Mika Fors. Tapio Mäkitulokas valmentaa, Esa Himanen Vantaalta omistaa ja Speed Diablo AB on kasvattanut. Voitto irtoaa tänään tuloksella 13-2 ja Nitro Diablo nipistää edellisestä ennätyksestään tässä 40. Oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Kultajousesta Satu Sjöblom ja Emma Ahonen. Ja Nitro Diablon hoitajana toimii Henna Lehtomäki. Ja sitten vielä kunniakierrokselle Nitro Diablo ja Mika Fors, 4. Toto 6-5 kohteen pronssidivisiona Karsinan sankarit. Tuloerästys lähdössä 7 kuuluu 10 Nitro Diablo, 4 Axel Foley, 1 El Dirtyman, Tiu Fyra et Onyx Földeni Mall. Esittelyyn nyt aikaa 5 minuuttia, defileering om 5 minuuttia.